Tän saastalamis uhpastun vahkuekte dovtus saami taidera mualakkadis palagan shadat saami kulttuura optimus ovdidätin sikke saamis ja olkomaimes. Kulla mo maadzi taidelu avku mossyneve peesin le okta kuoptas lohtun valdio vujetti westa ku alkaiti taidachaja husei lohkabirrasis. Saastalama jodiha professor Harald Gaski. Mutta alkos, jos muistasa mariboine, dan äigi ko shadda kodi dovtusin olkomaimes ja mai norgalas diplomata da ei sunni Roomas. Ja Suomessa lässäys, kun meillä oli mun soihin Roomas. Alkusekin kuessin Jangarbadet konserts. Då blev jag taja ämbetssamma. Jag bodde under så många år. Det var ju väldigt bra. Då hade jag kanske komma på små konserter inte. Jag lovar. Ja, kanske det. Hur länge spelade det då? Hon låg en timme, kvart timme. Jag känner loj. Men då må väl det samiska repertoaret vara brukt upp. Du untrycker det i dvajten hur du kan åföra och pista repertoarer. Och det är något till sin ödan din mätsijohku på arkitekten. Jag såldes det tangar lej vuostas hävig och dal ene täitseräs manne opti ja det var en kutsik etablerat till sami taitaga. Det är smisle Johan Tyrjovdal det ja tackar kaunet mutta det då är det kerran odra addiumenelta till mi taitalia. Joo, ja minä lähtin tämän. Tämä oli yksi luntulaus, mitä rakkaiden joukkuja alkoi ja vuorikin sammai. Sillä me ohtaa aivillispuok. Millä me hui äärelaan olemot. Mun täällä mammussaikin jutsan herra syyni mua Viisomekka tjorkis temmattiai, kun millä mun eskuudekkelään. Mutta tällä ei tahot, että millä mä äitu kärkään väittää puokat. Ja että me aikoimat rofsluotta. Tämä alkaa muisti, kun täällä ei loppukäsi tjeisiloja jälleen puhta, CSV-hommella, mä sanon ollut tjeisiloja ja että tällä tahat rofsluotta. Ja det kom nämä tei laanjaid oppimaatses ja tei koiduin kelta ja mun kääntiin Charlie ton brevet. Mulla on kuassi Charlie masina. Ja ei osu nyt katsi kalkai kupia. Ja fettiin teille kupipähtäri veti koski. De märker att just påstår Charlie för det gjorde sig. Det måste vara i alla spejl. Så kan jag satt där mot dockorna och både uppe det att det ville bodspår till mat. Jag nog var satt jag nog algemat. Jag det Ja tuolla näyttiin täällä monga ainakaan en amatsit uhkalle Matiaita Soutalakin ja Susanne Hättälä Challen kirjimaatsiokkupirra ja Mikaela Pattinkin että mä millä mä parkamut Mikille tehdään tuolla tjäjähusai ja raaka ja Alma parkusai Dokko. Ja tällä mä tiedän, että Tjechloja ei huitaa vedessä, että rakkeet, jotka jokkui, kun oli häppit.
rankkarit tankar optrust palkusaiko onko jakos als erinomaisesti tai grafiikkapäin mä en tiuras det båter tryckpress ja båter. Ja de parkaamme ja mä Israelissa ja liikaa alle jo asivella puolitassa. Någon vatten och tarukili fick dem i fånge. Jag är koulussa halliteke chaya husaistan ja saami taitu johkun ja me shatamat me shatamat era kun me lenga jutsa kun me shatamat takkar obstakit. Ja tällä viekka vättis täittäri ja nuoren täittäri takko vielä takkar obstakit opa kulttuura obstakit. Ja muistan jo saiskus viskoili chaya hus jo poht tälläkin me siellä puotsutollut. Mi palka täittärillä. Ja puolahan kortsantoimme peli kastiko. Oli teetämähtön vuoto. Mä olemme tietän samalla tjempiä ei maita ja faksta. Kun tämä saamme taitojoukkoja. Tuolle tjäjähussa ja on riimasta mutta Mun saamisvaliokusta on kullan erityisesti tillhängiä, kun se kovaa jävällikin tjäjäti. Joo, niin paljon on. Det är jotta tillhängare ja åker och rankar tackar systemat det ligger lite jukti då tackar träckspel. Jag går hem till huijumuktilta. Mutta missä tämä johti Chajamusen maksais ja Vilhelm toppe Birre Porsanko vuonna Vilhelm kiesas ja brännas. Toppe lämmössä kuassa ja ja vissu joas kuvan päädessä pilläunnas. Teidän halkousle. Ja johkols ja Putin sai lägga huipuesta puolella. Tuon perustuvin maailmalla sisällä ja kanssa. Ja puhuttiin skoleklasser ja muiden muslimokta Leninska väldigt sa så kyrkslåka och värra moskaki. Ja pukalkin chai. Tjögo kova ja muisteli taitavilla. Tappiikki toppet pyltä ja välillä jökkäkuulia ophäitti aimuhtimi huikella pehuotsääftiä. Ja takkar niilimistä ja taita almoi. Det var likstua, että taita juksanalla. Juttasti oli nukuksaikin ja sitä oli johtava kylistä pojaskässin toimumoi. Joo, tämä ei challekin. Tämä oli tässä muistella samalla chipillä, saamme kulttuuripiirre, puolella ja min taitaa, tämä oli malli. Johtaja täitäli muitelit, mä toulutampi tasmailla ja taakkamen taal, mutta jos on älkäsit ja ähkään ja ahkuin, että maasta on tuomaisit tai perä. Tehän siinä käytiin fäntään ja uolkasastin sen. Oista kyllä mentukuks muistelussa tässä. Ainakin muistelit tämän verran. Mutta tässä että tällä mo saattaa jo realitkar kirjefattar tai jo morjaalit kuovat tai jo laulaa tai jo puhuneet. Tällä haluat tai jo ennässäkin iljet smehta tai vielä maaninta tai faksta per båt. Ja lää. No, että teillä ei kakkaan muistelus,
med tohvimu. Ja tal ei vesmu muistelus mun matarahkupirra. Käyn vielä monen kuullaan saania mennä vuodessa. Ja taat muistelus suupirra tal ei takkar meidän. Tuolla mun viitasat. Mangas kuului ja kita kodannut ja talle ei oktaa muu ahkuju ki sivahalluilet noidusa. Ja onhan mi puhka tehti muodalle lähteekin olmu, jotta oltu jupelkä. Mutta ahkulle ei tammerat, että väitti. Ja teivälän takkar laakatoutikin kalkai määrärit alan likkis. Ja sun lei studerin sekä Danmarkus ja Sveits och sådär muitamin. Ja sus läker olla juurta, että teipirra, että ja se on ihan nu mielestä, että tuppe holmul oltujuvut. Det som besvägas ja i kartan tokko sääntöjuvoten verkai. Ja ties te kaskale Oulu jokin tjötiais muistelus nuote. Täytyy mun on täällä puhuttu. Ja mun mielestä on tehällys muistelit ja vaikka muistelit kun tällä nuo tehällys historia ja tällä ei onnimuuset saami lisonolmui historia. Ja tällä maisi väsiet ja muslimeusken chaps vähkides och skaput. Det faktatiedoi nuote. Ja det fettin tietysti kievan idetjon nuochun fantasia meillä nuo puottaita palkkujen fedata att fiktionen mohtilla kaipata meiltä kun on fetti saada dusse faktatiedoi chalta som on gjort som poesiakin väldigt raakani mutta faktatiedoi lätt vuotu tasaran tämän muistumista takaisin ei ole menty. Mutta tiedäthän, että jäljellä jäsens optui semmoista saami polkasain udaides ja kun jäsens on udaides vi hälve lämmikkeellä etnikkeles merkkaa taitelle ja filmi mutta taas tiedä saami vuoteen. Joo, ja mun kovataiteessa kalikauni merkkaa ja kun on mun aina lakka että mun taitaa ohpu lää orjimaimme ja erinomaisesti eurooppealais taitaa historia ohpu. No, että tällä uskepäinä muinkin, mutta on viikon kanssa tjekmankeella. Koska mun keväällä mun mielestä on hui mielenkiintoista. Tällä kun me alkanut maatsiohku. Vuostassa missä johti oktein kalka muisteli saamitäittäri, me saamitäittäri kalka paljon saamitäittäri, se sama fria vuotta, kun puoherätäittäri on maailmassa. Det koostolta vietsut, on nuorten inspirationer tällä tuutuaikin, mutta muut on taatan. Tällä takkar, mullekin tälle Mangemuseet taide-akademiassa mä olin kolma kova, kus leke sammelotset kahvtia. Ja mun ei mamma lakkat. Ja tällä ikke min bekan iverjuks. Tämä on suhtain mulle. Tämä oli tosi romanttista. Joo, tietysti mullekin ofta käy paaramallinta. Se on mistä romanttista. No, että mun kodin satovin tekee vai
naalen att skötte till kolma kova ja väl oktele koulukäynnissä mulla mangi aina kun aina keskitalu Vierahalu reits kantuulista hänkätopää. Ja tällä okteella kova tällä Susanne Hättäasta ja kusta kolmella. Joo tällä liennästä opetan sami kelkooptajissa hänkätopää. Ja mun mielestä teillä on 3 vuossa ikus osalla koulussa. Mutta nykyään jahkuja, kun mun jossain maadistijärjessä optikäruumai tjohkemäkkä paneelista on muistelit on smavaksu eli tjohkelu kurukin yönkolmia ja niitä on aina ja kestun aina lävet järjellä rääliille ja namnelu ja kiilamusmeltä. Muista on vähän jänahkuja. Det on kuulet muualla, men den bidrar väldigt. Det är gott så att mun saamis noin. Det on mulle på ulkomaailmassa muistellaan tarkille ja hänkaskille ja ne att I like to think. Jag liker att tänka att det är en gammal visdom som viskar sanningen i örat på mig. Det läcker Joda sähtälä nu ja mai sähtä tien. Mut mun liikun smet. Att mun se vähkiede. Mano tala mun alkin lauda i challi. No dan vuotstexta med challi. John Lennon en uhti Working Class Hero. Aika dålin. Ja tala mun salgi challi tan bedate. Kun foi men no mun laulis att mun lekin aips riukuluvan och mun lekin aips joulusteede mun perustan min kulttuuris mun aikun färvi kuhka sellekin et suotsmänna Euroopan tarkella vaikka mä olen kaksilla sääntöstä ja täälläkin laulaa puhutet amanu ja muistan kun muotshäver rakennet tietysti ja rakennet noppitiestä meidän meräsäämelöitsi. Ja muita mun shokkain gitaran ja korjääviin ja laula. Tää hiipuolissa tappua kuessia. Annu. Että täällä ei oo. Aina kun on raakaa lauleja ja riedat taitaman. Tuossa on vähän viimäs katon. Herre sinne, mä raakaa juoha. Mikä on nouta. Ja täälläkin puhutit laulaa jämpu ja mun pouduun laulutokteikka. Ja mun on kanssa, tämän voimalla suola piirrämme, mullekin kuuluu, mutta oli kristallisuolta. Ja minä nuru väggejuun, että lääke kristallat, ja oli vuoteen elämässä kristallas ja puhumus yhtään jos mien kantalit, ja paappa ja mien. Ja mun tehtävä on smaiti min voimalla suorapirra. Siellä on vähän himeltuhpas mun ja vahpan loukan kiirtyyn uudeskuuttaan juoppe kertuvuolla puhui olmun juopan. Ja tämä ei oppinut, että missä min kulttuuris millä jahkanassa missä viehkit. Amanu att vielä hokto, vielä hyötjänassi muottavält. Att talade häkka ja mun hyötjän puomai munan tuostan dag, mun kuusa munan maanan ja vaikka mullekin on huiju särksunnus, että kus podia tuostil vuotta. Että mus läämäs muhtin ähkä mentävä joukkaalepuda. Ja oppin kertoo vuolaps, että kentekas kaalepu. Tällä skäälemä ahkum ja loopelun kenteet jias ja tahti, että hylmä sähki ja tsonkäjät syötti tinki.
tekkälämys mun melteellä zonkan ja loka tämän tuokkoja. Alks mun lokin tarin mun. Mä oon järäi kauan. Mun inka laikuja kun läyttällä. Välillä just tuonta lähti. Mun siinä närmaan. Mutta tuon on myös saamista on tarkoituksen ahkuja. Tämä pitää myös liikkua kohdassa myös juuri vastahahku, mutta tutkitaan. Ja välttämättä äikki joutuu kuin tohtuuri. Joo, ja mun on täällä, tai mä oon kui kuulla on ollut podcasta, jotka saastalla me ärihärä Astara ja Päskäneides ja Ast Holmberg, siis huipuavassa saastalla. Ja mun yhdessä täällä me tietenkin kun ehti tuo kätsemillois. Ja det aslohkate tänä ikellä hui taavui hallet. Ante jäsi pidon, ja oli minä oli tämän voimalla suorakin. Mutta mun tänälläkin jo äikälle pidon. Ei läin varmaan Mattiska. Että hän, mun en haa päättinkään. Mutta on polta. Ja det on minä alta, minä suorkhoopun, että minä tiedät pulla. Täällä on loktalla demoniserio. Täällä on seikkaan mikä tepuhata piirros. Kuon min voimalla suotta milejouton. Ja on millään rektoilla kristillä suotta. Olla aina tohkiun. Ja muistan mun kun nälkin, mä päätin koksaikota nälkin tämän rumpukielahit. Mun kielahin rumpuminen jopa Afrikassa. Kun hikullaan min tuolos. Mun teillä on oskurektorokvedat kosmologia ja astaloi. Mun mielestä se ei vuodas mun on noolu ahpantus. Attela rakkare äänpolkkaan livsanskuret. Sä mikä kielellä kristallisuoran. Täällä min jutsan vuokki, min vedo. Filosofia ja arvi ja mifred härki perusti tos. Kun mun kevain nuolo äikki, jos heille tentää, kun mille shaddan huija, mus mun shadda koksaakal, mutta mun haluan sen uhkaus. Tämä on paljon pisti kuulemat filmaa. Kun mä mun läkin lokka. Ja vain joka näkyy. Atala nu tsekka mikä täällä vaarella se den bilen med haga halle ja. Mun kalenterissa mä lekin halle. Ja mun puolella jo taas se tullut se sujuun oftelaa päässä. Leutuus mä jäydän vuosi ollut. Ate kun musta jäädä mun musta jäädä on että mä jäi just tähän mutta miehtä mä ei mä kun ajalla kuullana. Mutta hirman sakki vuota tähän tehtiin saamipillä ja olekin tää cosplayer. Vida ja jäikin kun Amanda Kernell filmapodi ett sammanbrott. Så olekin på sån tjejhidan film Berlines Utsäve ja olekin tuuha holma bara ja olekin myös kähtsinä. Ja mun kuulan många filmer nokkaan täälläkin järhal Amanda. Ja puolella on katsotaan, kun katsoo puolella. Amanda tjohkailoi, että I don't know, I am just a filmmaker. Mun tehdä, mun rakkaan filma, mun tehdä vuotsäämme kulttuurit. Ja mun tjohkan edes jutsin, mutta mun en hädin. Kuulemalla ihan hästön ja roukan virki ja kähtselon, että mun tehdään puhuessaan. On härkin teet puhua. Tangreisko Amanda ihan kullin. Amma läikimaali onkin voimasta. No mutta lämsliä on de muottiska lämstoppe oinnossa. Samma jag med puotteet ja
Kostplay Malin Sofia Jannokan den där frukost-tvs Mattia Jäiki. Ja tälle mä mikä teillä ei ole sanalla päivimäitä vuorosteltavia ja vastana mä tjohkamin tässä hällistemme samkielellä kieltä mun loi. Oja, snackar som samisk. Andra muhtinormer det har hänt att samgälla älligel. Det är ju inte att gå min lag med i kvällfall eller berka juoman med i hela skott. Det där är också det. Alkin mä hiera hit. Anna mä mietin minus muisteli huolde sami historia. Jag kan Sofia la väl nog tjäppides fast i att hiera pandon ner där chartisten att ha kvekt tror jag kanske historia muisteli 12 minuter. Mutta mä niin sotti sinä oikein vain nuo, että täyttävät sottimista, että opsmanni ja että opstisämme arvoiden näissä. Tällä tauja ja lämmösen mäkin maittanut. Jos jutsa mangaskulu Norka historia. Mä oon tehdä lotselet ja taitella tälle kun Norka kolkaisat tiets nation. Ja Silikiri Charlie Kova taitar musiikalla puokkat lägger hui täällä. Ja nyt minä jatkan tälle jöitä takkar soita muistele jöitä ets olevipilta alomaa pilkkaliteet. Me kanske det var ett tvärt kehtidi kulttuuri että kun juksin tuonne uskolle saakkaan kuule parkaan taidinoiske mitaiske det on niille että kovadaidis ja älle sami toodimäskaa halke mutta man lakkai kerrosan jäitä kerran sami identiteetti sami työs doktorin taidon että sami slår där jävla kun man käy älimäin. Tokka teosta sahtelikin tuonne lämmuhtimi kansanpaita, että samlats kehtskova ärillä kaikko taatsta jo erät. Mutta ei tuolla päivässä kuohäikki tokkeja. Kun muhtimi sahtaa muhtin kova poudet muhtin olmo etslu sanoo, että tos raatsa jäitä muistelus. Millä saanihaa. Ja tammailla pääsihan olmo jonkela pohti kähtst. Tuolla hui eskuudenkelään pääsähusteluskenas, että kirjoitakaan aipus stykkeitä hommaikita otakar tjännatis filosofallas pääsähus. Ja kun tuonne vaikka kuhtin slaajaan koitke koopataita ja tiftain. No leodiasma, vaikka ehdotus man lakka julma välttämättä vasta. No tietysti mun tjäällä samekilli ja luon kun kolkannen meldemuhten sen luon tiftai samekilli ja on täyjä tarkilli. Ja tällä on tietysti, että mun mielestä samekielellä kalkaa kullo, tietysti kuitenkin areena. Ja tietysti odotakar taatsa piirrasista te loukaatte ajatellen tjaapata samekielellä ja kuulla ja puhua. Ja det on musiikka ja tekkarat. Mutta vaikka ei ajattelma saanut
taht. Mutta musta jokta hui erinomaisesti väsyys letin Meksikus. Joten mun evän rahkan tälle lohkaat. Det faktiskt på det järalta. Jag ligger huijulu tähän Indiaan den lands. Ja, att det låghofta drift. För det olisi svarta väljahofta drift. Jag låkin tämän saamekirja järjestön olemus valst. Det både ju att nu den spanska killen gör att sätta gå sån lågt att spanska killen och ta Mexiko på ett. Det sån låg en spanska. Det håller lågt en spanska. Faktiskt bara på alla mot kärrugåt. Jag lågt ni som ute i Sverige jag låg att Då tiedä man muuta juotsa siitä. Ja mullekin musta oli, että diktaman nammalle niauopet. Ja Muista kun voi. de giftes med tjåsar nog att Kjerro, det man kan göra herra sig men mer väl där hovar. Det är det chilliga att det slickar mot inte takar låt. Man lägger nog det här att sin kultur. Nu att det tjejer har att jag hittar mig challan saamekirja ja med Magnella Jorgoluvun spanska killi. Että tässä okti höitä ipseera sais mainis. Se jätteluvät särnoolmuja. Haluat ju ehkä liikutuus. Lennon sabdan bajas. Mun to malekva chokalmasa. Mun olisi hälliville on ottainen vielä muistimet ei. Det är likhusai. Att man erinomaista lääke ja haukkoilla muisti ofta akkumin poi. Olen pohti transia. Ja det oli aipsiimasta tanssu ja muhtimen tämän juihkona. Olen vihko säti att ne skertmu siisa mutta kun veina loktiila. Det var en juihku. Ja niillä du konsertti. Kyllä muinen nuuver muistu männäväs. Mun on liikkunut ei liikkuussa. Te olette mulla täällä muu konsertilla niin, että mun ei tuuda outalko ollut. Tänne nyt. Kyllä taak. Tänne on operas, pieni opera. Mulla on tämä haina Krista Gyatsen olemuin joikku ja tanssu. Te on ja täällä muistamaan näistä kaikkea. Tämä on jälki. Mutta riittävät mun on vähän nuolua aikaa alkulauleja. Mun frekin vastana kaivu heille puhutamille min ärpi alde. Mun puhutai kannalla loukkaantalla tapuata piirus ja tällä nuoja näin ja tällä heihty ja tällä ei ole ollut mikä ei koivu heille. Mun kieva häntä laulai. Tätä liettä gentekas kalvu. Eli kieva puhti ei laulai. Mutta tjorkekin. Tässä mun on niin kieva. Makkar finja äärepi lisla. Ja tällä muistella mikä tapat piirus. Herra sinni. Ja vielä aina mun mailmilla lähellä mun että piiliäinen puhut luontu ja viisolmaan mennä enturi. Tämä ei tapsua täällä just tätä jutsan vuokkia filosofia, mi luontoalmojen lää ja miillä läskänka. Ja mi förklädja allt tämän, att tärkeä vastaan arvoista. Erinomaisesti tämän voimalla suoda ja tämän okta vuoda luntui.
Passigeda et nufas te tulvimme luosta sen Jengait ja ferti viima Wallait Mun just britana ofta just lite jävligt och därför lägger nästan bäst i det just där musikkabiten den niissä korkean studiin. Ja kun hän jäädellä että huitsaali kun saamme puhta että hän lägger saamme filmoja saamme ei vältin bilder eller väl just lavle eller kun tiedän että saamme kulttuurihistoriaa ja taas tuonhan ofta että lauluja eikä että man fler åldest että kulttuurissa arvioidessa työkin no lääodia kämai siitä kun puiolu täittää voi lääodia käydä somassa haastelusta tehtävä det järjellä tehtävä Kapestiin. Oi, tällainen hyvin jeesus. Tällä olisi mielenkiintoista somma deckarpalkkoja med att no filma ja rockmusiikka ja taasella Rauno Karita Eila Challan nuosani. Ja tällä kun leijan filmasta hiljan tässä uusipahta mange. Tämä saamaan rakkautta laulaa. Rakka voisi ofta lahkai. Ja täällä käy laula jelli ja loppuahtaa täkkää lyöttelöön tehuisi. Tällä puhata mange. Ja mutta mun liikkunden alkuun kun mun rakka laulee eli huidakäällä. Aimailme mun mahtin välikä pop ja vähän rock ja viise sang. Ja det on mun laulun joulun bidratt väldigt vara min kulttuurs ja åtina karotuskos luhtia kalli ialkan mun. Mutta mun färtin altslokat just mun tuoda oivildan att min väldigt vara min kulttuurs. No mun on färtin vahpa. Joelka, mun on färtin uottas mun luudin. Ja talle mun ainakin tästä päähän, mutta välillä manga joululta mun on tustin takka. Mutta tämä mangalla mun on hulluntulosta sekt lauluma ja tämän manna luodi kuului. Ja mun muistan alkus puhutella käydä, kun mun joikin vähän ärlaka iällä, että lukko viekkala indianeri, veijakal min. Ja mun se manne, mun väs mitten tähän mannuspäivät, monelle ei daat. Värre, kun joktelokka, mä olen varjemainen musiikka daat. Mutta semmas kalli indianelakka ja juominen min. Anna maailmassa 3 miljoon alkualmalla. Millä vuosilas. Ja det sista huisämmälaan. Tuas kulttuuri. Oulu millä sämälakka, vet kun Oulu mai meille sämälakka, mutta samalla väsähus. Det mielestäni luntros mun tenkuulu. Ja kun mun halu otsin ja många vielä olblokki mun edellä. Mun halu otsin de tuolus arkivajan. Että ilsun på kahun juomin ja läkkär. Min manna den kuulu. Jönkäynin ofta luodi mai 4 viihti. Näpökäärös joikai. Mun kuulen kun on huikuuks luhtiin. Tai joikai vapuoli dekka liikkuusaille. Amna tai mun just tai jakal pääri indianari. Niin ärpi mä just niin väst manto kun sieltä se mun liikkuminen että vaatjulit ja sikeran arimailme
musiikas. Ja det en väkta näitti också. Ja muistan tuolla mun laulun kun Mette-Marit ja kruununprinsessa Håkon. Amle Håkon. Ja kun on laulun ja tälle kuulin muistelussa, että tälle joka nuolisti man kun puolesi seiti Tromsi ja det man filmin det ju Järhallen det var så mycket ja filmin man bara kommunlaulun det ja kun boken den salma och luodi kuului Troke on nej nu skrämde hon alle de kongelige vaikka vielä snukku ja mä ajattelin vielä, että mä kommunaalikin 6 saalia. Mun raakain ofta käy vihtämään kotsin voingalan päikkillä, kun täsvillä ja hästäs oksille oftis ett vileställt. Ja de mun sähkin salmai ja luodi ja saman rytmai. Ja nalle melkein muhtima hirmästuvan ja nuoruuden me potmuuksella tahi heive salma ja luodi seik. Att millä missä passun järmilen kuului, että taas lähiöön on vuolin, että min luodi ja tahi joka lahkan ottan te salmaihin. Te mun liikun elää. Täällä sokin indiaana. Ei Holland på indianerna kollar varje dag.